Ja sitten seuraava pukka. Sanotteko, että on, tämä on espanjalainen? Voisi sanoa, että tämä on espanjalainen Iron Maiden, koska näiden soolot nimittäin on tota niin, aika paljon niinku tiluttelut ja tommoset soolot ja riffit niin on otettu niinku Iron Maiden. No, bändin nimi on Pyhä Maa, espanjaksi Tierra Santa. Ja levyn nimi on Destino. Ja tämä on tota Tierra Santan 18, huom, 18, eikö 12, niin eikä 18, 12 studioalbumi, kokoelma 11 kappaleesta, jotka vaan puhuttavat meitä alkuperäistä raivoa ja semmoista upeaa soundia. Joo, jännähän tämä levy on, eihän tästä kieltäminen käy. Mutta sitten taas mietitään, niin kuin, että otetaan nuo pois. Jos mietitään niin kuin pitemmän päälle, niin tota, niin kuin minä olen aina monesti sanonut näissä arvosteluissa, että tota, alkuperäiskielellä olevat levyt, niin ne on niin kuin vaikeaselkoisia, paitsi niin kuin Rammstein ja tämmöinen. Mutta jos esimerkiksi että umpi venäläinen black metal bändi tai sitten proge metal bändi, vaikka se muuten kuulostaisikin se levy niin kuin tosi loistavalta, mutta sitten tuota niin, ei kuitenkaan pääse siihen niin kuin käsiksi. No, tässä levyssä nyt taas sitten on se, että tuota, kuuntelin muuten tuossa yksi päivä niin tuota semmoisen kuin, oliko se Hybria, niin se oli täysin musiikki, että siinä ei ollut tota mitään laulajia. Instrumentaali, niin juttu kun näitä en muista. No, mutta kuitenkin, ja se oli ihan hyvä. Mutta se siitä, en siitä kuitenkaan sitten tehnyt mitään arvostelua. Mutta tämä niinku, tää Tierra Santa, Pyhä Maa, 12 levyjä tota, espanjaksi, koko niinku, lyriikat ja kaikki. Esimerkiksi ensimmäinen biisi, Por el Valle de las Sombras. Ihan kivan kuulosta, mutta sitten niinku, muutamassa biisissä niin kuuluu semmoinen aivan selvä, niinku, jos joku on, tai siis kuka nyt ei jos Iron Maiden niin kuunnellut, niin siinä kun se niin siinä on se sama soolo niin kuin hirveän monessa biisissä, mutta siis hauskan kuulostahan tämä on, ja en tiedä, jos osasi espanjaa, että osasiko tätä arvostaa paremmin. Mutta niin kuin, ihmettelin siis suuresti, kun rupesin äsken kuuntelemaan, että eka, että no, että mitä tämä on, ja sitten, että no, kuunnellaan nyt, että kun tuossa ruohonleikkuu hommissa, niin se on ihan sama, mitä siellä on. Kuhan siellä nyt on jotakin järkevää ja tota, espanjista. Minä kyllä tehtiin älysin, että espanjalainenhan tämä on, että kappas. Ja tota, sitten niinku, kuuntelemaan, niin tämä Por el Valle de las Sombras oli ihan jees, mutta ei silleen tullut niinku mietitty, mutta sitten tuli seuraava biisi, se on Mi Liberat, en siitäkään. Mutta sitten niinku kertsi oli tuossa Eldoradossa, niin se oli semmoinen niinku tosi hyvä. Ja kyllähän jätkät, niinku, tai siis soittajamiehiähän nämä on, ja laulajakki laulaa semmoista. Niinku just semmoista niin musiikkia, että voisi niin kuin ihan suoraan sanoa tästä musiikista, että tuota, että on semmoinen espanjalainen Iron Maiden, jos nyt tälleen nätisti. Ja biisiä on 11 ja tuota, eikä näissä biisissä mitään ongelmaa ole, espanjaksi laulettu ja tosi laadukkaita. Esimerkiksi toi Gruche el finido borti. Sekin oli ihan hauska, mutta siis aika paljon niin kuin minä luulen, kun sen verran espanjaa en ole lukenut silleen, mutta siis sieltä täältä niin aika paljon niin kuin kappaleet niin tota, varmaan kertoo rakkaudesta ja
siihen pettymyksestä kuin Min Amor, tai siis sinne päin. Minusta tuntuu, että niin lauletta niin myös tämä Destino, niin sehän voisi olla Destini, eli kohtalo. Tai sitten toi Pegade del Angel, niin jollain tavalla enkeleihin liittyviä, ja Siebre, tai La Buente de la Budet, tai Gran Alma, eli joku tämmöinen juttu, ja sitten tota Imin Madre, minun äitini, tai mut kuitenkin niin perkele, kun tota henkeä meni, mutta kyllä tota niin loppupeleissä niin ihan kuunneltava levy, että jos tykkäätte, niin Tierra Santa ja Destino. Tämmönen espanjalainen nyt tähän väliin. Mutta 3/5 ja ne varmasti löytyy tuolta. Tuolta. No niin. Anteeksi, YouTubesta. Mut joo, kuunnelkaa Tierra Santa ja Destino. Ihan minun mielenkiintoista. Ja, tai jos te kuuntele koko levyä, niin kuin nykyaikana nuoriso ei jaksa kuunnella koko levyä. Kommentoikaa toki, jos on väärässä. Mut siis sieltä löytyy ja espanjalainen ja ihan kuunneltava. Buenos noches, señoritos, amigos.